Uskon kovasti perinteeseen. Uskon, että ollaksesi menestyvä ja hyvä siinä, mitä teet, sinun on tunnettava juuresi. Minulla on intohimo siihen, mitä isäni teki Merkurilla. Hän oli yksi niistä, jotka kasvattivat Merkurin kansainvälistä liiketoimintaa huomattavasti pienestä yrityksestä aina suureksi tekijäksi asti. On hienoa, että voin hyödyntää sitä perinnettä ja käyttää asioita, joita hän teki, auttaaksesi etenemistä ja johtamista ja tehdä joitakin niistä asioista itse. Se on minulle tärkeää. Olen Steve Miller, tuoteryhmäpäällikkö. Työskentelemme tuotesuunnittelun puolella. Työskentelemme asiakkaan puolella. Käytämme markkinatietojamme ja venesovellustietojamme ja saamme aikaan toimivia tuotteita tekniikan alalla, jotka ovat osa tuotekehittelyn prosessia. Monet tuotteitani käyttävät ihmiset tekevät samaa kuin minä. He rakastavat kalastusta. He rakastavat veneellä kovaa ajamista. He rakastavat avomerelle menemistä ja venematkailua. Tunnen ymmärtäväni veneilijöitä. Toisinaan vietän paljon aikaa laboratoriossa. Vietän paljon aikaa vesitestauslaitoksessamme. Osallistun jopa itse johonkin testaukseen, joten tunnen testauksen, jonka avulla tuotteemme muodostuvat komponenttitasolta valmiiksi veneessä käytettäviksi laitteiksi. Todellinen menestyksen mitta on, kun kuluttajat tulevat tapaamaan minua venenäyttelyihin tai kauppiastapahtumiin tai muihin tapahtumiin ja kertovat minulle, miten he käyttävät tuotteita, kuinka kauan ne ovat olleet heillä ja se, että niihin on voinut aina luottaa. He eivät ole ikinä joutuneet pulaan. Siitä tiedän, että olemme käyttäneet tarvittavan ajan tehdäksemme tuotteistamme todella luotettavia.